No niin, terve, terve, ja se on Jarppi 79. Joo, mä pidin täältä YouTubesta vähän raukoa ja olen tullut takaisin tänne YouTuben ihmeelliseen maailmaan ja näin poispäin. Ja ei kummempaa, ihan hyvin tässä menee ja vuosikin kerkes vaihtua ja tälle viisi ja näin, että I'm back. Tulin takaisin YouTubeen. Pidin vähän tämmöstä lomaa YouTubesta. Teki kyllä ihan hyvääkin. Nyt on taas kuukauden netti, niin pystyy tekemään näitä videoita jälleen. Mutta ei mulla oikeastaan tämän kummempaa ja näillä mennään. Ja tosiaan oikein hyvää uutta vuotta kaikille. Toivottavasti se on alkanut teillä hyvin.